Sitten tähän autoon on tietysti laitettu uudet termomatot ja ollaan erittäin tyytyväisiä niihin. Siinä lämmön eristys paranee samalla, vähän akustiikkakin paranee ja niin poispäin. Kerron niistä sitten tuossa lisää, joka saa tämän videon niistä valmiiksi. Meidän matot asennettiin paikoilleen karavaanipajalla Lahdessa ja sen työn teki Ulla Pyyker. Tämähän on sama paikka, missä on myös Mikan matkailuauto vuokraamo. Eli tunnettu opera-laulaja Mika Pohjonen vuokrailee myös matkailuautoja ja pitää tällaista karavaanipajaa siinä myös yllä. Auton alkuperäinen mattohan oli melko tumma ja teki jopa hiukan synkäksi tämän auton sisältä, mutta päätimme sitten päivittää tätä ja saimme samalla tämän termomatto-idean. Tämähän antoi sitten heti kerralla valoisuutta samalla tänne autoon. Ensimmäisenä aamuna, kun nousin sängystä ja astuin tälle matolle. Se tuntui heti pehmeältä ja lämpimältä. Tiesin jo nyt, että hankinta on ollut oikea. Tiesimme jo etukäteen, että termomaton alapohjan reikäkuviointi toimii hengittävästi, joten matto sopii erinomaisesti useimmille pinnoille. Maton epätasaiseksi tehty alapinta pitää maton irrallaan lattiapinnasta, mikä parantaa tuulettumista ja kuivumista. Termomatto eristää myös ääntä, pehmeää ja tilan äänimaailmaa ja poistaa kaikumisen. Mikään maksettu muunnos, vaan kiitos siitä, että meille tehtiin näin hyvä työ.